Hei, sain tänne yllätysvieraan hallille. Mä ajattelin, että me kuvataan joku pätkä. Topi, miten menee? Oot kovas kunnossa? Oon kovas kunnossa. Noniin. Sittenhän meitä on kaksi. Meillä on yleensä sellainen systeemi ollut tässä, että me ei lämmitellä juuri ollenkaan. Pitäisikö oikein vähän nyt tänään jotain lämmitellä? Sä oot nyt istunut 2 päivän aikana 1600 kilometriä autossa melkein. Niin se ei ole paras mahdollinen lämmittely. Sä yleensä tässä käy aina niin, että sä oot jollain työreissulla ja oot just istunut jonkun 1000 kilometriä autossa. Sitten sä tuut ihan helvetin kipeäksi, kun sä käyt täällä. Ja helvetinmoiset hermokit säädyt. Niin, mutta mitäs me lämmiteltäisiin? Auttaako tää lämmittely tai lämmin kahvi? Auttaa se, ja penkin lämmittimen kun laittaa autossa päälle, niin sekin auttaa. Mä otan painoa vähän pois. Tää on ihan hyvä. Onko hyvä? On. Mihin mä laitan tän? Tällä nää. Tossa. Jessellähän on aina sellaiset hienot kaikki telineet näille kameroille, mutta katos tätä mun telinettä. Mä näytän teillekin. Mikä tää Artarmin tällainen, mikä tää tulee niinku johonkin taljakahva. Niin, vaikka siihen laittaa, mutta tää on helvetin paljon parempi tässä, kun laitetaan se noin. Oi. Vähän saisi olla naftimpi, mutta tää ajaa kyllä asiansa näinkin. Kokeile sitä. Mä saan täältä noin lämpöksi. Montas teit? Ei mä laske. Mä vain tein vähän alkaa. Voidaan jotain toisia kahvaa kokeilla siihen. Tää on aika hyvä näin. Joo, nyt me lämmitellään tossa vähän ja katsotaan sitten sen jälkeen. Mähän on ollut aikoja sitten jo lämmin, mutta Topilla on sen verran isommat lihakset, niin niitä pitää lämmitellä kauemman aikaa. Ja oot sä kyllä sen verran vanhempikin. Niin, se johtuu vain siitä. Hei! Onko sulla mitään matseja tulossa? Mä en oo ihan varma. Saattaa olla. Sä voitit, Ei oo löyty ihan lukkoon vielä. sä voitit Porissa viimeksi ton Johannes Andersenin ja se oli hieno matsi, koska se meni niin sanotusti suunnitelmien mukaan. Et siinä oli niinku hetkensä, että se olisi voinut kääntyä kyllä miten päin tahansa. Sä oot EM:ssä, sä oot hävinnyt Johannekselle. EM:ssä on hävinnyt jo viime vuonna. Se oli kyllä, oli hieno suoritus, koska siinä on niinku omalla tavallaan sellainen niinku oikein legendaarinen niinku kädenvääntäjän sellainen niinku ilmestymä, koska Johannes on sellainen silmälasipäin, kun se oli takki päällä, se ei näytä miltään, ei niinku yhtään miltään. Sellainen, että sä oot tossa baaritiskillä, sä oot valmis lyömään jumalauta sun lompsas vetoa siitä, että katsotaan, siis tarkoitan ihan normi-ihminen. Joo. Mutta on toki sit kun se ottaa niin kuin tää on T-paidassa, niin näkeehän sen käsistä, että ne on sellaiset jäntevät ja sellaiset, ja että siellä on voimaa.
Sillä on tosi vahva nämä Joo. kämmeen peltolihat ja kaikki. Joo, ja sitten sitten kun ottaa kädestä kiinni, niin sitten vasta huomaakin, että nyt tuli tää lompsa hävittyä. Mutta joo, se oli hieno matsi. Lämmitellään vielä, mennään sitten vääntämään. Topi, tuppas tänne nyt näyttämään. Käydään sama läpi, mitä äsken käytiin. Siitä. Johanneksen matsista. Niin. Joo. Eli mulla on normaalisti tavoite mennä tonne ylitte. Joo. Etusormen ylitte. Ja kun sä laitat vähän painetta sinne, Joo. mutta kun se ei lähtenyt menemään, kun Johanneks oli Joo. käsi pystys, se ei lähtenyt menee sinne. Joo. Niin mä muutin suunnan väännön aikana, vähän rauhoitin keskellä ja lähdenkin painaa täältä alhaalta. Joo. Mutta niin, että mun oma pronaatio pysyy. Joo. Eli en painanut näin, vaan painoin niin kuin... Joo, kyllä. Ne on... Jos mä olisin kääntänyt, tämä olisi ollut voimakas liike. Niin. Mutta jos mä olisin kääntänyt näin, niin Johannes olisi voinut pyöräyttää mun ranteen auki. Kyllä, näin. Tuleehan se tarjolle vähän näin. Jos ei se sun paine jaksa rikkoa sitä toisen Niin, kyllä. pronaatiota. Mutta nämä on siis just tosi pieniä juttuja, mutta sitä kädenvääntö on. Sillä tasolla se on sitä, kun siellä on 2 maailmanluokan vääntäjää, tai sanotaan, että kaksi tosi kokenutta vääntäjää, niin ne on ihan, niin kuin, puhutaan tosi pienistä nyansseista, millä se matsi voitetaan tai hävitään, olettaen sen asian, että voimat on suht lähellä toisiaan. Joo. Kun aina kysytään, sellainen ihminen, millä ei ole niin kuin tällaista kosketuspintaa kuin meillä, niin kädenvääntö, ne kysyy, että onko kädenvääntö voima vai tekniikka, onko se Topi? Kumpi se on? Se on voimalaji. Niin, se että kun niinku ihmiset ajattelee, vaikka se, että kun mäkin olen näistä puhunut isommalle yleisölle, niin että se on ihan hirveästi kaikkea ja että tämä on niinku pelkkää tekniikkaa, mutta niinhän kaikissa lajeissa on, jos niitä ruvettaisiin niinku, tiedätkö, käymään tälleen läpi, kun mä oon vaikka jollain videoilla käynyt kädenvääntöä. Että jos ruvetaan puhumaan vaikka tenniksestä tai jostain mailapeleistä, niin miten pienistä jutuista siinä on kiinni, niin kuin, miten sä lyöt jonkun kierteen tai jotain muuta, niin ihan samalla lailla, niin kuin, mutta ilman sitä voimaa niin ei tapahdu yhtään mitään. Se on ihan sama, että miten sä kääntelet sun rannetta tai miten laitat käden tai millaisen otteen sä otat. Et jos sulla ei ole sitä tarvittavaa voimaa, niin ei tapahdu mitään. Niin on muuten tennisen pelaajilla on valtavat kyynärvarret. Niin, pitäisikö ruveta? Joo. Ja jos sulkapalloa käy pelaa, tulee ihan vitun kipeäksi täältä näin. Se on niin repäsevä liike. Ei. Hei, mä näytän sulle, mitä mä halusin tänään tehdä. Joo. Oot sä lämmin? Oo, mä syön. Joo. No niin, no kyllä sä tämän verran. Piepäs huukissa. Tällaista. Joo. Et mä vien sitä niin kauan, kunnes mulla aukeaa vähän. No sä voit nyt tehdä niin. Ja yritä keksiä itsellesi tässä samalla joku sellainen, että se olisi... Tai niin kuin säkin saisit siitä jotain. Joo. Koska sä tiedät, että mä kuljetan sitä vaan näin, mä en käännä sitä mihinkään. Joo, tee vain. Painappas vähän syvemmälle mut tonne. Pysty pitää mua täällä. Joo. Tää on hyvä mun mielestä. Nyt mä teen sen toisella lailla, että se käy mullekin. Mä annan ton Joo. käden vähän kääntyä sisällä. Niin, joo. Niin sit se menee mullekin.
nyt se käy mullekin. Joo. Huomaatko minkä eron? Joo. Nyt sä käännät sun pronaatioa alas. Niin. Pääsen. Ota yksi vielä. Hyvä. Joo. Se on huonompi nyt sulle. On. Ja sit mä koitan tätä nyt silleen, koska sulle ei pitäisi tulla ihan hirveästi vetoa sormille. Niin tuu. Joo, koska mä nimenomaan haluaisin sen vahvistaa sitä niin kuin näin, eikä se, että mä oon niin kuin, tiedätkö, tällaisessa asennossa. Joo. Koska mä oon ainakin sitä mieltä, että sit jos löytyy joku tyyli omaa vääntöä, niin se, että sitä pitäisi silleen kehittää tässä pöydässä, että sä niinku et tee sitä aina niinku parhaimmillas. Niinku, miten sä tiedät sen olevan paras, vaan se, että sä niinku vähän altistaa. Niin, altistaa ja se, että sit siihen niinku, vaikka sen omalla tavallaan, että onks mä näin, tiedätkö, että yritätkö mä kaiken ladata tänne, mitä multa löytyy, vai onks mä näin, niin se on niinku aika pieni liike ja pieni ero tässä, mutta sitten sillä on kuitenkin niinku yllättävän isokin niinku vaikutus siihen. Joo, on. Et varsinkin kun se, että mäkin menetän sit sen käteeni just tälleen, jos mä sen menetän. Ja tää on mun mielestä paras keino kuitenkin vahvistaa sitä. Mitä jos sä laitat sinne takapainetta? No mä koitan vähän. Se meinaa tekee mulle paljon vaikeampaa. Joo, on. Se tukee heti sen. Joo. Mutta sekin on jännä, se alkutilanne on silti sama, että mä niin kuin näin, mutta se kiristyy sen verran, että... Se kiristyy ja sulla pysyy niin kuin toi pronaatti. Ja sitten tiedät, se on jännä, vaikka sä väännät mut tästäkin tyynyä, mitä tehtiin tuossa alussa. Tehdään nyt kerran vielä. Niin mä koen, että mun pronaatio pysyy tossakin. Tiedätkö, vaikka mun käsi menee näin, mutta mä tunnen sen, että niinku se ei näin petä. Joo, ei niinku kokonaan. Vaan sit mulla vaan niinku käsi. Niinku se, että se sun paine on sellainen, että mä tunnen, nyt mä niinku... Mä aktiivisesti täällä lopussa pronatoin kyllä, mutta ilman sitä takapainetta. Ja sitten mä tunnen vaan sen, kun sä painat, että niinku, mulla vaan niinku tää hauiskulma tästä aukeaa. Joo. Tossa on hyvä, kun mä yritän sulle tehdä jotain tällaista vähän nyt mennä sisäkautta, niin se, että mulle ei vaan riitä voima painaa sitä sun pronaatiot alas, niin mulla jatkaa täällä kroppa matkaa. No ei, otetaan vaan vielä sitä. Sehän vähän menee loppuun niinku väkisin mulla niinku tonne. Joo, mutta tiedätkö, tää on omalla tavallaan vitun hauskan tuntusta, että kun sun mulla on yleensä, jos mä niinku on hävinnyt, varsinkin jos mä vaikka hävin niinku vasemmalla kädellä niin mä tunnen, että mä vaan vittu menetin sieltä niinku tyyliin kaiken. Mutta kun tää oikein on sellainen, että en mä niinku tässä menetä kaikkea. Niin kuin mä sanoin, että mä koen, että se pronaatio niinku on siellä aktiivisena loppuun asti, mutta se vaan aukeaa se käsi. Se on niin. Se on niinku jännän tuntuu. Niin Joo. Tehdään sitä, mitä tehtiin alussa vähän. Pystytkö sä olemaan tuolla? Noin.
Tee mulle välillä. Yritä lähteä sieltä auki. Saatko se takapaine? Joo, ja teen sellaista lyhyttä. Joo. Ei vittu, tässä mulla on hauska ihan loppu. Siis toi on jännä. Mulla toi, tiedätkö, mä huomasin ton viimeksi. Nyt kun mä en ole moneen vuoteen pystynyt täällä oikein niin kuin tekemään. Nyt mä tein viimeksi sitä. Että mä teen just tätä ja et mulla vähän aukee, sitten mä palaan ja aukasen. Vittu, mulla menee ihan loppuun niin kuin hetkessä toi hauis siitä. Se voi johtua vähän tosta, kun leikkaa. No voi, toki joo. Et se ei joku verenkierto ihan kunnossa vielä. Niin, tai en mä sit, se voi olla tietysti, kun se jäi tonne ylemmäksikin, että siinäkin on joku. Tai sit se on vaan heikko, sekin voi. Ei se kyllä se. Tue mulle niin paljon. Ei, kyllä mä oon sitä mieltä, että mä oon edelleen sitä mieltä, että siinä on eroa. Vieläkin tänä päivänäkin niin kuin jonkun verran. No. Se ei tuo mun rannetta niin paljon tää. Tehdään me sitä samaa nyt, sitä. Kokeile se lähtee niin nyt sieltä. Mä katson mitä se tuntuu tän sulin kanssa. Joo, on. Niin kuin parempi sulle. On. Tehdään sellainen, mä pidän sellaista tasasta painetta. On parempi sulle. Mistä toi kuuluu? Meidän pitäisi päästä joka viikko reenaamaan. Koska mä ihan oikeesti, mun täytyy rehellisesti sanoa, että musta tuntuu, että mun leveli nousis. Mä oon kyllä sitä mieltä, että sunkin leveli nousis. Ainakin niinku justiin tänne. Joo. Mulla on pakko kokeilla. Mä haluan kokeilla vähän ylöspäin. Joo. Lähde sä vääntää. Joo. Vittu. Ei mun saa tunkaa sitä katsoa. Ei, mutta ei se, mun mielestä se ei ole kyllä yhtään huono. Se on niinku sen tuntunut, että se ei ole ihan hallinnassa. Joo. Mutta tässä huomasi, niin mä pystyn tulemaan lähelle siitä. Joo. Sulla loppuu matka. Kyllä. Ai jumalauta. Tuo paljon. Vielä. Joo. Se on hyvä, kun ei tule niinku liikaa, että aukeisi niinku ihan totaalisesti, niin pystyy vääntämään kautta. Vai? Vittu.
Topi rupesi heti hevostelemaan. Niin. Mutta täällä hallilla on, tiedätkö Topi, täällä on sellainen vaikutus, että täällä rupeaa kuvittelemaan itsestään kaiken näköistä. Mutta se tässä on hyvä, että yleensä täällä ei kukaan katsomassa, kun kuvittelee. Joo. Sä aiot tehdä nyt polvelta reisien päältä vähän hauista. Mä kokeilen. Siinä on nyt on muistaakseni 8,5 toi tang, 8,5. Paljon meidät laittaa. Mä vähän kokeilen, mennään vähän lisää. Muista voit sanoa mitä vaan nyt, koska tämän pystyy leikkaamaan. Joo, laitahan nyt edes 10 ensin. Joo. Paljon sitä on? Siinä on nyt, onko siinä niinku 30, 50, 30, 40, 58,5. Joo. Laitetaan lisää. No niin, Topi. Alkaa jo painaa. Kevyttä. Meidät laittaa lisää. Lisää. Joo. No niin, Topi, nyt on aika. Aha. Eli 78,5. Oho, onko tässä jo niin paljon? Eikö siinä ole? Tää, jos feilaa, niin leikkaa pois. Joo, leikkaan. No niin, nyt vähän asennetta siihen. Meidät laittaa lisää. Joo, vielä tuli. No niin, nyt siinä on 83,5, eikö niin? Joo. Ei paina mitään. Kyllä tää maastaveto painaa. Nyt olisi pakko ottaa, kun tulee videolle. No niin. Sitten mennään. Hyvä. No nyt on tunti väännetty, niin eikö tähän ole hyvä jatkaa? Nyt ei tarvitse. Ootko ottanut ikinä 90 kilometristä? Eikä ota enää. Ei totakaan, mutta lähellä ollaan. Lähellä. Joo, ihan hyvä päivä ja hyvä nostoni tulee. Tosta oli nyt yli sun oma paino. Oh. On ihan kova. Mä en koita tänään omaa painoa, enkä edes mutta... Sä voisit kokeilla omaa painoa. No ei sais siitäkin videolle. Ihan hyvän lopetuksen sais videolle siitä. Joo. Mä pakotin Topikin tekemään keppivemputusta. Tää on hienon näköistä videoa. Tää on ihan hyvä. Se on. Koetapa lyöpäs käsiä koukkuun enemmän päin. Ja sit siinä. Mahtuu pääväliin. Mut sulla näkyy kanssa vasemmassa ja oikeassa Joo, se ei ero. pysy koordinaatio Joo. tässä jotenkin. Ja mä niin on ajatellutkin, että toi on niin hyvä siihen. Joo. Siinä tulee paljon. on vasemmalla vähän heikompi. Ja sen näkee siitä hyvin, kun toi vasen käsi, niin se irtoo kropasta. Eli se rupeat niin kuin, tiedätkö, hakemaan olkapäästä sitä liikettä. Joo, tää on niinku... Ihan sama kuin ollaan joskus pyöritetty powerballia. Joo. Niin siinähän on sama, että sitten kun tulee tarpeeksi, vaikea. tulee kierroksia, niin se ei
Joo. Mitä? Kai me jotain vielä vähän tässä. No niin, ruvettiin sekoilemaan tähän loppuun vielä. Eikö se ole ihan hyvä sekin kahva? Piti laskea, että varmasti tulee tehtyä kaikki. Tuliko? Tuli. Kaikki. Tehdäänkö me vielä? Tehdään. 10 lisää. Joo. Onks mun vuoro? Oh. Ota kuvassa, niin mä teen. Kymmenen. Mä en kyllä tän isomman jaksa tehdä 20. Vasemmalla jaksa. Mä en jaksa tehdä vasemmalla. Joo, oikealla helpottaa, vasenpuolella hankala. Oliko se hidasta? Heti vieläks tehdään? Lisää painoa tai jotain. Ai vielä lisää painoa? Onks pakko? Vai kokeillaanko jotain toista kahvaa? Voidaan me koittaa jotain toista kahvaakin. Onko jotain mieleisiä? Mä en tiedä mikä on mieleinen, mutta tää on mielenkiintoinen näköinen. No koitaan sitä, se on uusi. Mä Akselilta sen ostin. Niin. Laitetaanko näin vai sitten näin? Se eka. Tää. Joo. Mä teen eka, eikö niin? Joo. Noniin. Aika tiukka. Rupee painamaan. Kyllä tos... Pitääkö munkin tehdä? Toi oli vaikeampi toi edellinen kahva. Kuin tämä. Joo. Tää on tietysti, tää menee aika lähelle tohon. Joo. Mutta tässäkin näkyy kyllä erona se, että sä ohjaat tosi paljon enemmän niin kuin etusormien kautta sitä. Joo. Mä haluan laskea. 4, 5. No, Topi ei saanut tehtyä tuolla vasemmalla. Kaikki voi laskea videosta, monta meni. Vielä me tehdään jotain. 1 kahva sitten riittää. 1 kahva vielä. Mikäs se sitten olisi? Voiko tällä tehdä? Voi sillä tehdä, mutta sitten joudutaan ottaa kyllä painoa pois. Tehdään vaan. Tää on vaikein näköinen. Ei tarvi varmaan kun no ainakin puolet otetaan pois. Joo, ja niin otetaan.
Onko vieläkin liikaa? Tähän 10 sarjaan. Selvä. Tai 15. Onko tää päällä? Se on päällä, se sammuu vaan se näyttö siitä. Viistoista. No 10. Ei vittu. 10 tulee. Mitä vitsiä? 20. Joo. Tuossa näkee, että tässä menee sormet tosi auki. Se tekee siitä vaikeaa. Joo. Mun vasemmassa kädessä on vahvempi ranne kuin oikeassa. Mulle ei meinaa mennä mahtua käsi tänne väliin, niin kuin sulla. Ai joo. No onneksi sitä ei ton pidemmälle tarvi viiä. Sä teit 20 kanssa. Mä teen vasemmalla. Mulle pisaa 10 tähän. Arvasin. Ei, se on siinä. 16. 16. Joo. No niin hei, Topi, nyt lähdetään syömään. Mennään. Hei, kiitos kun olit mukana reenaamassa. Jep, kiitos. Näytä hauis.